päätään Sailiota, mutta keskusta on IFK:n puolelta hyvin tukittu. Lindstenin loistava avaus, Kiviholme nousee, Atte Engren ottaa paraati pelastuksen. Siinä on se ensimmäinen todellinen huippupaikka. Jasper Lindsten hyökkää ja avaa, ja Teemu Kiviholme pakki polkee läpi. Kovat nimet, molemmilla vain 3 minuutin peliaika avauserässä. Nyt tulee hurjalla, komealla vauhdilla Ville Leskinen, todellinen yksilösuoritus, upea maanantai-illan näytös ala Ville Leskinen. Siinä ylivoimakuvioita tarvitse hieroa, kun Leskinen pistää töppöstä liikkeelle ja viimeistelee vielä upeasti tämä pelin avausmaalin 1-0. Siinä saa kelata kyllä semmoisen vauhdin, että toi on puolustaja painajainen. Joutuu vähän seisovilla jaloilla odottelemaan tuo viivalla ja ei kukaan pääse antaa minkäännäköistä taka- tai sivupainetta Leskiseen, ja sitten kun itseluottamus riittää ja maisema... Mutin yrittää maalille, mutta Ohtaniemi Ohtamaa peittää. Ja nyt irtautuu Kupari. Kupari, Kurel jää asemalle. Kupari ja maali! Rasmus Kupari, ensimmäinen pudotuspeli osuma nuorten maailmanmestarille 19-vuotiaalle hyökkääjälle. Ja Kärpät menee jo 2-0 vierasjohtoon. 4,5 minuuttia erää pelaamatta. Kupari nappaa kiekon, polkee läpi, jättää Turelin taakse. Ja vie rystyltä kiekon Atte Engrenin kilpikäden puolelta sisään. 2-0. Syötön katkoo Hakanpää. Ja Hakanpää työntää eteenpäin. Ja sitten on puolestaan seuraavaa Kärppää. Miska Humaloja nostaa ylärimaan. Jälkeen tuonne Kärppä päätyyn, koska siellä selkeä paitsio, tahallinen paitsio. Miska Humaloja nostaa kämmeneltä ylärimaa. Todella on lähellä. Ainakaan kotiyleisön tuesta ei jää IFK:n loppuhetkien kiri. Mutta Oskar Osala pistää peli 3-0 ja hiljentää Helsingin jäähallin nyt kyllä totaalisesti. Oskar Osala 3-0, 6.22 jäljellä, kun videotarkistus tähän vielä tulee. Kun täällä Helsingin jäähallin loppuun myyty sellainen pistää kaiken mökänsä vielä peliin, mikä lähtee. Jasper Lindsten, ja onhan se maalin katossa, kun Oskar Osala sieltä nostaa. Maalin takarautaa Jasper Lindsten tarjoaa Oskar Osala ja kiekko on maalissa ja vie Kärpät 3-0 johtoon. Ja onko kuolinisku IFK:n finaalihaaveille aika lähellä ainakin tässä kohtaa? Lasse Kukkonen finaaleihin tavoittelemaan uransa 5. Suomen mestaruutta. Niklas Lasu ja sitten vielä ottaa Juhan Mutin laidalta rangaistuksen. Tämä on sitten enää korkeampaa kosmetiikkaa tähän loppuun. 16 sekuntia jäljellä. Lasulla ja Mutinilla ruotsalaisilla veljeksillä vielä pientä nyrkkihippaa tähän loppuun näköjään viritellään. Mutta kyllä siellä sitten, no toinenkin taistelupari meinaa Niemelän ja Laakson välillä siinä syntyä, mutta ei tästä sen ihmeempää rakennella, vaan sieltä katsomon puoleltakin meinaa tulla, mutta viimeiset sekunnit pois ja sen jälkeen paketoidaan tämä ilta. Muistakaa Telia TV:n Liiga-kanavalla jälkilöylyt niin tästä ottelusta kuin myös tuosta HPK Tappara toisesta välieräottelusta, miten siellä on käynyt. Eni Vehviläinen torjuu tähän vielä kirsikaksi kakun päälle. 3. 0 pelinsä tämän kevään pudotuspeleissä. Tähän se päättyy. Summeri soittaa. Veini Vehviläinen nostaa kädet pystyyn, toteaa, että aika kovaa peininkiä. Tänään muutamat tärkeät isot torjunnat Vehviläiseltä, mutta ennen kaikkea kivikova joukkuesuoritus Kärpiltä. Helsingin illassa Ville Leskisen ja Rasmus Kuparin taidokkaat yksilösuoritukset johdattivat Kärpät karkumatkalle. Ja Oskar Osala viimeisteli 3-0 lopullisen ratkaisun ottelun päätöserässä. Yeah, that's a good thing. Yeah, that's a good thing.